miten täällä on tällaista. Tää vittu polttaa naama. Station on tossa. Vittu täällä on kuulu. Täällä olisi hyvä olla tämmönen musta ihminen. Mä en ottais niin naamaa. Täällä vaikka minkälaista läpsyttelijää. Ihmeellinen bussi, kato tossa. Varo, poliisi. Poliisi antoi tietä. Poliisia ei saa kuvata, muuten joutuu vankilaan. Täällä on semmonen laki. Nyt se pysähtyy tietysti. Sinulla on koodi. Onks tää tosissaan ilmastoitu tää pussikkuse? Ei se auki. Se on otettu kiinni. No. Tämä on numero 2. Mesherppi. Thank you.
semmoiselle asemalle kuin Messherppi pitäisi löytyä. Yksi ja tästä eteenpäin sitten jäädä siellä pois ja sitten mennä. Mites tää toi? Tonne pääsee kakkoseen. Varmaan tänne pitää mennä. Kato koneen. Ei, tämähän vittu eksitti. Ei, tää ihan vittu outo tää. No sinne junalle minä olen menossakin, mutta miten sinne mennään? No, tuossa äsken kun mä katsoin, niin se osoitti tänne suuntaan. Nyt se osoittaa tonne suuntaan. Siitä ostat sitten rahalas. Mikä nyt? Ei oo vaihtorahaa. No joo, katsotaan. Onpas kumma paikka.
Unlimited ticket. Ne meni kaikki tonne, miksei tosta voi? En tiedä. Meneekö tänne vai tuonne? Meidän pitää mennä tuolle. Tänne. No. Siellä on tota... Sieltä se saapuu. Ei näissä ole pussi. Mihin se menee? Mitä nyt? Saa mennä ihan vittu mihin. Mä jäädät junasta pois. Mutta se myyjä oli kyllä kiva. Se on kuningas. Se on kuningas. الخط الأحمر والخط الأخضر.
Sitten punainen. Eikö se ollut punainen? Punainen se oli. Mikä? Niin, en mä sen nemmän. Ei se tämä ole. Ei ole tämä. Eikö me tuolta tullut? Ai tänään Arpo. Joo, airportti lepää. I don't know.
Sitten kakkonen. Täällä on sentään hinta. 4,50 tappas tuo. Sitten vettä. 0. No, sitten vettä. Täällä on halvempia kuin siinä matukaupassa. 6,50 sipsiä haluatko? Ketsuppi vai? En mä tunne. Ota nyt joku pitää. Ne oli aika hyvin ne ketsuppisipsit oli. Ei paljon, kun emme täällä asuta. Onko vielä Indomie? Ei, on 12. Ove. Nopeasti. Mulla ei oo... Ei oo... No niin. Okei. Okay. Tää on 70%. 0,7. 18. How much? Tui. I must go pay with this. It's too much.
Tossa olisi ollut tommos halvalla. Mikä? Meikin poistoainettakin tossa. Mut sinähän ostit jo. Siellä, niin joo, toi. Exit load.